Where do I start? The last week has been like horrible. It's like horrible. The radiator in our house exploded, and the heating system, the pump that we have, of course, couldn't produce heat. So the pipes got frozen and more radiators like exploded. It's not like explosion, but the ice broke the pipes. That has been fun trying to sort everything out from here from Morocco. Every phone call costs huge amount of money. I think it's near €3 per minute to call to Finland. And even if you are receiving the calls, they cost. Yeah, really nice. Yeah, we are now in Sahara. There's our camp. The view is like awesome. And the stars in the night, at the night, they are spectacular. The gas is really cheap. The diesel costs maybe 80 cents. But even though it's cheap, the driving here is pretty expensive. The winds are so strong, and I think every time that we are going somewhere, we are going to the headwind. The Uber is like, I think it has aerodynamics of a potato. Eikä. Oi ei, minkähän vedon se vähän Vilja. Parran. Joo. Pitäisköhän itekin? No ei pitäis. Onko se semmonen selkeä rajainen? Tää on tällainen ihan tyhmä näköinen. Mitä teillä on sisältöä vai pistämään? Joo, jossain määrin ainakin se on nyt niinku sitä, joo. And here we go again. This time we are heading off to a wild parking spot. It's in fact quite close to our summer place, just in case something goes sideways. The plan was to check if the rain had brought out any shrooms, and at the same time to do a bit of unit testing of the stuff we have in the van. Mainly just making sure we actually have everything we need with us. The place is already familiar to us, even though this time we drove to a slightly different side of the woods. In Finland, it's easy to find spots like this, but it's still worth paying attention to where you park your wheels. We will tell you more about Finnish wild parking shortly. Pitäis meidän lähteä täältä. Ai sieltä teidän lekottelupaikka. Niin. Joo, täytyy. Sun täytyy laittaa tonne jääkaappiin. Himpu, sä saat jäädä tänne. Ei vaan me mennään metsään. Mä muuten mietin tossa, että jos mä löydän kanttarelleja, niin mä haluan kyllä, että meidän tossa jauhelijakastikkeessa on myös kanttarelleja. Joo, mä ostin backup-lääniksi niin herkkusia. Eikö sä luota meidän sienestystaitoihin? Ei siellä oo kun se jauhe. Mikä se oli? Tuu niitten sun papujes kanssa. Se vie ihan törky paljon tilaa, ne painaa, ne tippuilee sieltä. Ja niitä ei käytetä, koska ne pierrettää. No sekin. Ei ole. Sun maha turpoaa muutenkin. Osaatko sä ajaa sitä?
mulla tulla tänne? on puhelin näköjään siinkin vähän. Eikö sulla oo se reittiopas siinä meillä? Tää uskallat, vaikka siellä on niitä ilveksiä. Se on kettu, mikä siellä on uuttanut. Kyllä täällä on niitä ilveksiä. Kyllä se himputti, se aistii ja maistaa. Keputti ei kyllä huomaa mitään, että siksi sun täytyy olla kepputin silmät. Koska kepputti menee vaan nenän perässä. Kato, perhonen! Mikä perhonen? No kepputti. Ai. Tässä ei paljon ohitella. Toivotaan, ettei tule ketään vastaan. Sitä helkutin tärinääkö sä edelleen sieltä etin? Mä paikallistin sen. Selvä. Onko se siinä? On. Mutta miksi se tärisee? Wild camping is generally well tolerated in Finland as long as you are respectful. In Finland, sleeping in your car is allowed. If you can legally park your van or moho somewhere, you are also allowed to sleep there. It is still worth keeping in mind that this is parking, not camping. Don't haul out a grill or set up the chairs in front of the van and turn it into a barbecue party, especially if you are in the urban areas. Chairs and a grill, even an awning, are totally fine if you are in a place where you are definitely not bothering anyone. If no one hears a tree fall in the forest, does it even make a sound? Tiedätkö mitä mä täältä niin kerään? Myös sienien lisäksi. Marjoja. Ei kun kiviä. Et saatana ota kiviä. Mä oon pari. Joku kertoo, jännä, me mennään metsään. Ilman mielestä ainakin on jännä. No. Tuuko sä tänne? Here is everyone's rights in Finland, van life edition. Nature is open to everyone as long as you use it with common sense. You are free to walk, ski or cycle, pick berries and mushrooms and spend time in the nature. If you can legally park somewhere, you can also stay overnight. You can move along lakes and rivers, fish with simple rod and enjoy the outdoors year-round. Just remember, this is about parking, not setting up a camp. Don't disturb people or wildlife. Don't light fires without permission, don't damage trees, and don't leave any trash behind. Remember, off-road driving, hunting, and some types of fishing always need permits. For more information about everyone's rights in Finland, check out the description box, we put a link there. Enjoy the freedom, keep things low-key, and leave the place exactly as you found it. That way, everyone gets to keep enjoying van life in Finland. Onkohan tää se oikea paikka, mutta on siinä metsä ainakin. Hirveästi väliä on, jos siinä on metsää. Eikä me olla kenenkään tiellä. Tää ei oo kiinniä tähän. Voi, nyt on nähty metsä. Ollaanko nyt on siinä jo? Ei vieläkään. Tie vaan pienenee koko ajan. Siinähän on tonne levähdyspaikka. On leveämpi paikka. Eikö me tässä ollut? Me ei varmaan olla tässä kenenkään tiellä. Ei varmaan. Vähän täällä tuulee, niin pitääkö meidän se jotenkin huomioida? Mä ajasin tonne noin ja sitten katsoisin, että miten päin me asettaa. Olisiko se Pitäisikö niinku... se peruuttaa sinne päin?
No kun siinä on noin paljon tiputusta, niin mä tässä mietin vaan sitä, että saadaanko me nostettua tää auto. Ehkä me saa. Eikä jää kauheasti pihaa. Hirveä tuuli. Oikeesti toivottavasti ei täällä tuu niitä puita niskaan. Missä se himputti on? Ootko tosissaan? No siis... Tosta se lähti köpöttelemään. Tossa se oli ihan hetken. Mä kävin vaihtaa kamppeen. Ja jätit sen pihalle. Vai? Eikö siis kysyin? Niinkö? No mä luulin, että se oli niinku... Okei. Okay. Ilmaa! Mä käyn tossa vähän Tuolla se on. Ilmaa! Mauku! Ilmaa! Täällä! Mau! Tuolla! Ei se kauas mene. Mauku! Meneekö sä sisälle? Joo. Löytyykö sieniä? Tää on sitä samaa Tää on sama metsä. Eri paikka. Saanko mä nyt edes näyttää siltä, että mä kuuluisin tänne tämän kameran kanssa? Silleen, että auto ei näy ihan joka kuvassa missä. Jos mä käyn nyt vaikka tuolla kiven takana vähän kyykkimässä. Te voitte kyllä mennä, me jäähän Himputin kanssa tekemään ruokaa. Kyllä mä uskaltaisin se auto ajaa tästäkin. Oisko vähän siistimpi tämmönen? Periaatteessa, mutta en lähtisi kyllä tekemään. No on metsäseen on suodattunut tuolta. Ei. Tai on, se mitä tulee Raanasta. Tuleeko Himputti mukana? Ei. Laitatko sä sen sisälle? Ja se on siellä. Autolla. Nopeasti. Mut syön. Saisinko mä Kerttu kuvata silleen, että siellä ei sun takamus? Tuuppas tänne. Sun kanssa on tosi kiva mennä täällä. Ehkä ihan hyvä, että otit niitä hätävarasieniä mukaan. Oli. Mitä Kerttu miettii? Niin. Onko väsy? Ulkonaolo on niin raskasta. Oliko kivaa mennä metsässä? Me voidaan vielä illalla mennä uudestaan metsään, jos halutaan. Toivotaan, ettei törmätä susiin, kun täällä on niitäkin. Se olisikin aikamoista, eikö? Onko Kerttu nähnyt koskaan sutta? Oletko nähnyt sutta koskaan? Putti on susien sukua. Ei siellä varmaan mennyt susia, mutta
Täällä metsässä voi mennä, kun täällä on niitä. Aikamoinen tuuli on, eikö? Ei sun ei muuten tarvitse tulla sitten ollenkaan tänne nyt. Sinä Hilma, mitä haistoit? Oliko sillä pekoni? Kyllä, yritän uudelleen. Se kannattaa heti alkujaan olla silleen jämpti. Hilma häntä vispaa siihen malliin, että se on eri mieltä. Mau? Niin. Eikö se anna sulle yhtään pekonia? On se aika julmaa. Tähän tästä tulee. En tiedä, mutta tuoksuu tälle. Niin mä sen tiedän. Siinä sitten, jos tuntuu siltä. Mutta sen saat kyllä kuvata ja mä kuvaan sitten sen lopputuleman. Tarkoitatko mitä? No todennäköisesti se on sairaalakeikka. Miksi olisi? Sinne on peura kosahtanut. Sä oot kyllä niin tommonen. Olla välillä niin uskalias kokeilemaan vaikka mitä ja välillä niin epäluuloinen kokeilemaan ei mitään. Koita päättää, kaksonen. Mä täytin vesikanisterit ennen lähtöä. 110 litraa puhdasta juomavettä mukana. Minä menen ja haen suosta vittu veteeni. Anna mun hakea suosta, jos mä haluan. Totta kai saat. Täällä oppii kyllä laittaa siististi ruokaa itse asiassa. Tää voi olla oikeesti aika kiva koulu sulle. No, onko se nyt niin, että me ei olla täällä kenenkään, tai siis että me saadaan olla täällä parkissa? Me saadaan olla tässä parkissa. Joo. Ei tässä ei ole parkkeeraamista kielletty. Me ei tukita kulkua. Tosta Niin. pääsee kulkemaan. Me ei sotketa. Me ei, niin. In the evening, we went for another walk with Hilma. The little outing eventually paid off with a few mushrooms, yay! In total, the mushroom hunt/unit testing went well. No one got left in the forest, I didn't drink swamp water, and no one got eaten by a wolf or lynx. Getting eaten by mosquitoes, on the other hand, is unavoidable.